Saako veikata? Sä oot täällä, koska sulla on piha ja sä oot kyllästynyt tekemään asiat samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Muutama vuosi sitten mä olin samassa tilanteessa. Mä seisoin ensimmäistä kertaa mun omalla pihalla, varpaat nurmikossa ja mietin, mitä mun kuuluu tällä nyt tehdä? Ja mistä mä voisin edes aloittaa? Mua on pihan viihtyisyyden lisäksi kiinnostanut aina luonnonläheisyys. Ja mä olin suoraan sanottuna aika kyllästynyt siihen, miltä pihat nykyään näyttää. Samat steriilit nurmikot, tuija-aidat ja ulkomaiset koristekasvit kopipastena joka paikassa. Mä en halua vihreää autiomaata tai huoltoasemaa vain muutamalle lajille. Mä haluan lähiympäristöönsä kytkeytyneen, kauniin ja eläväisen ekosysteemin. Jos säkin haluat semmosen, niin tällä videolla mä kerron sulle 10 parasta vinkkiä, joilla teet sun pihasta biodiversiteettipommin. 1. Villit kasvit kunniaan. Ei varmaan tule yllätyksenä, että tää eka on mun suosikki. Tää liittyy tuohon äskeisen ajatukseen huoltoasema versus elinympäristö. Luonnonkasvit tarjoaa sun pihalla niin paljon muutakin kuin vaan silmänruokaa ja mettäpölyttäjille. Nämä kasvit on linkittynyt meidän luontoon ja esim. Perhosten kohdalla tarjoaa kukkien lisäksi myös ravintokasveja toukille. Meidän luonnonkasvit on kehittynyt täällä Pohjolassa ja siksi ne on hirveän helppohoitoisia ja kestäviä. Sä voit aloittaa vaikka jättämällä jonkun alueen nurmikosta ajamatta tai kylvämällä sopivaan paikkaan luonnonkasvien siemeniä. Mä perustin villiniittyjä ihan kohopenkkeihin ja mulla on kukkaniittyjen suunnittelusta ihan oma videonsa. Mä linkkaan sen ruudun yläreunaan ja videon tietoihin, käy vaikka katsoa se seuraavaksi. Mutta ennen sitä mulla on vielä monta hyvää vinkkiä, josta sä et ehkä ole kuullut, joten pysy mukana. 2. Pölyttäjät takaisin pihaan. Pölyttäjistä on vaikea olla tykkäämättä. Kimalaiset, mehiläiset, perhoset, kukkakärpäset ja kovakuoreiset on kaikki symppiksiä. Ja ainahan se riipasee sydämestä, kun kuulee pölyttäjien ahdingosta. Onneksi sä voit tehdä paljon niiden hyväksi. Haravoinnin ja myrkkyjen käytön lopettamisesta ja vaikka noiden edellä mainittujen luonnonkasvien suosimisesta on helppo aloittaa. Pyri myös kiinnittää huomiota siihen, että sun pihalla on kukkivia kasveja alkukeväästä aina myöhäiseen syksyyn asti. Noista koristekasveista on pakko todeta, että niitä ei aina voi suositella. Monet niistä on kerrottuine kukintoineen niin pitkälle jalostettuja, että niillä ei ole ulkonäköisen lisäksi mitään tarjottavaa. Puutarhakasveista kimalaisten kestosuosikkeja on ainakin meidän pihalla olleet omenapuut, nauhukset, rantatädyke ja komeamaksaruoho, muutamia mainitakseni. Käy tsekkaas mun pölyttäjäystävällinen puutarhavideo, jos kiinnostuit. 3. Vapauta vihreä autiomaa. Kanavaa pidempään seuranneet tietää, että nurmikkojen roustaamisesta on tullut jo vähän semmoinen tammenkodin kansallislaji. Sille on toki syynsä. Näillä vihreillä autiomailla ei monikaan laji elä, vaikka meille ihmisille niillä toki on virkistysarvoa. Avoimista nurmialueista ei onneksi tarvitse luopua kokonaan, mutta saako silti suositella, että luopuisit tästä golfkenttämäisestä, lyhyeksi leikatusta, yksilajisesta ihanteesta ja kokeilisit jotain vähän rennompaa? Harvennatte lopeta leikkaaminen joltain osin ja anna voikukkien, apiloiden ja leinikkien levitä nurmikolla. Mä itse asiassa rupesin tänä kesänä ihan villiksi ja lopetin ruohonleikkuun koko pihalla. Tulos oli lähes taianomainen. Nurmikosta tuli lyhytkasvuinen keto, josta koko perhe on nauttinut. Olen myös pyrkinyt pienentämään nurmikkoalaa lohkomalla sitä niille villiniityille ja lopettanut haravoinnin ja kemikaalien käytön kokonaan. Maaperän pieneliöstö alkaa heti runsastua ja sitä kautta koko paikallinen ekosysteemi voi hyvin. Ja arvaat varmaan, mitä mä sanon seuraavaksi. Mulla on nurmikoista vielä ihan oma videonsa. 4. Ekologinen epäsiisteys. Jälleen yksi mun suosikkiaiheet, josta mä voisin puhua vaikka koko päivän. Tää on varmaan semmonen selkein win-win-valinta, joka tavallaan kokoaa kaiken tämän muun yhteen. Sä saat vähentää pihatöitä ja biodiversiteetti sen kun vaan kasvaa. Mitä enemmän sun pihalla on hieman rehottavia nurkkauksia, maatuvia lehtiä, lahoavia oksia, koloja ja kätköjä, sitä enemmän siellä on suojapaikkoja siileille, hyönteisille, sisiliskoille, sammakoille, linnuille ja muille pikkuystäville. Tämä hyödyttää myös kasveja, kun hiilipitoista orgaanista materiaalia on paljon tarjolla maan pieneliöstölle, joka vuorostaan tekee maan rakenteesta suotuisamman ja vapauttaa ravinteita kiertoon. Sä voit mennä tässä siistimisen lopettamisessa just niin pitkälle, kuin susta tuntuu hyvälle. Jätä vaikka vaan 2 neliömetriä villiksi tai joku risukasa jonnekin syrjäiseen nurkkaan. Tai, jos haluat mennä pidemmälle,
niin kokeile vaikka seuraavaa vinkkiä. 5. Risuaita puujätteestä. Niin kuin tuossa mainittiin, niin lahoava orgaaninen materiaali on monella tavalla hyväksi pihalle. Jos sä et tiedä, mitä sä tekisit kaikilla oksilla ja puurungoilla ja muulla, niin käytä tämä arvokas resurssi risuaitaan. Laita tukikeppejä 1-2 metrin välein maahan pystyyn. Sinne väliin asettele paksummat rungot pohjalle ja kevyemmät päälle. Näiden päälle voi hyvin kipata myös lehtiä, korsia tai muuta vastaavaa, mitä pihalta kertyy. Alimpana olevat osat alkaa hiljalleen hajota humukseksi ja sä voit täyttää aitaa päältä sitä mukaan, kun oksia ja muuta kertyy. Mä tein tällaisen risuaidan vähän aika sitten, eikä mennyt aikaakaan, kun pieni siili löysi sieltä itselleen kodin. Lisäksi valtava määrä lintuja, ötököitä, lahottajasieniä ynnä muita saa lahoavasta risuaidasta arvokkaan elinympäristön, joita meidän sterileitä pihoilta ei oikein tahdo enää löytyä. 6. Majapaikkoja pikkuväelle. Jos sä oot innokas tekemään käsilläs, niin tosi monelle eläimelle voi rakentaa pesän tai suojapaikan laudanpätkistä. Linnunpöntöt on tietenkin tuttu juttu, mutta kokeilepa koota hyönteishotelli. Se on tosi kiva pikkuprojekti vaikka koko perheelle ja siitä voi tehdä tosi jännän ja tekijänsä näköisen. Myös lepakoille voi tehdä pöntön ja tässä esimerkkinä mun tekemä. Meidän pihalla on ollut tosi paljon hyttysiä, niin lepakot on siihen hyvä ratkaisu. Niille edellä mainituille sileillekin voi melko helposti rakentaa talvipesän. Erikoispönttöjä on myös herhiläisille. Vaikka ihan tällaisia tikkuja voi jättää pystyyn maahan sudenkorentojen tähystyspaikaksi, nekin auttaa hyttystä ja parmojen kanssa. 7. Tilkkavettä, elämän lähde. Asuinalueet on usein salaojitettuja ja viemäröityjä, joten luotettavat juomapaikat voi puuttua kokonaan. Kuivina jaksona tämä on tietenkin ongelma niin nisäkkäille, linnuille kuin pölyttäjillekin. Mikä tahansa vesi, lampi, kosteikko tai lintuallas, tuo pihaan tekijän, joka nostaa biodiversiteetin heti uudelle levelille. Vesi on ensinnäkin monelle eläimelle eri kehitysvaiheessa välttämätön, kuten vaikka sudenkorentojen ja sammakoiden kohdalla. Lisäksi vesi luo ympärilleen taas ihan erilaisen mikroilmaston ja reuna-alueen, jonka äärelle kehittyy omanlaisensa rikas eliöstö. Lampi, jossa vesi kiertää ja hapettuu, ei täyty hyttysen toukilla. Riittävän syvässä lammessa sammakkoeläimetkin pystyy talvehtimaan ilman, että ne sitten talvella tukehtuu. Lampi on toki jo aika iso panostus, mutta tee vaikka tämmöinen pikku viritelmä pullon korkeasta ja kepistä, niin ainakin pölyttäjä pääsee työn ohessa juomatauolle. 8. Hyvästi myrkyt ja muovit. Mä en oikein piittaa salaliittoteorioista, mutta on se ihmeellistä, miten puutarhateollisuus on saanut meidät uskomaan, että pihalla tarvittaisiin oikeastaan mitään synteettisiä lannoitteita, torjunta-aineita tai muovikankaita tai vastaavia. Maisemointikankaat, suodatinkankaat ja muut muovit alkaa tosi nopeasti hajoaa mikromuoviksi, jota maasta ei koskaan sen jälkeen saa pois. Se käyttäytyy oikeastaan kuin mikä tahansa muu myrkky maassa. Heikentää maan kallisarvoista pieneliötoimintaa ja rikastuu ravintoketjussa ylöspäin mentäessä. Mikromuovia on löydetty jo ihmisen aivoistakin. Nämä kankaat ei edes estä rikkaruohia, koska ne kylväytyy pääasiassa ylhäältä päin. Ne on siis haitallisia ja turhia. Mutta voisiko nämä sitten korvata jollain? Toivottavasti tämä ei kuulosta liian filosofiselta, mutta mä suosittelen kiinnittämään huomiota sun pihan luonnollisiin tasapainoihin. Sen sijaan, että käytät lannoitteita, kohenna maan rakennetta orgaanisella materiaalilla. Myrkkyjen sijaan luo elinympäristö petohyönteisille. Muovikankaiden sijaan mieti, mitä kasveja oikeasti kannattaa kitkeä ja saisiko rikkaruohopainetta helpotettua vaikka kuorikatteella tai maanpeitekasveilla. Ja jos sä tarvit vaikka kasvimaalle vielä lisäboostia, niin parasta mitä sä voit tehdä on 9. Komposti, pihan sykkivä sydän. Ota sun pihan keskeinen energia- ja ravinnevuoto, eli bio- ja puutarhajäte hyötykäyttöön ja aloita kompostointi. Dramaattista. Sehän ei oikeasti siis ole jätettä, vaan resurssi. Okay. Painavaa puhetta. Kompostoinnista mulla on tällä kanavalla paljonkin sisältöä, koska oikeasti se on tosi helppoa ja hyödyllistä. Saat tärkeät ravinteet takaisin kiertoon ja verrattuna synteettisiin lannoitteisiin kompostimulta on täynnä elämää, täynnä pieneliöstöä, joka on välttämätön sun maan hyvinvoinnille ja rakenteelle. Avoimet lehtikompostorit on myös tosi hyviä elinympäristöä hyönteisille, vähän niin kuin isoja hyönteishotelleja. Komposti on biodiversiteetin kannalta sun pihan sykkivä sydän. 10. Vähennä maan muokkausta. Maassa on erilaiset olosuhteet eri kerroksissa. Sä voit tavallaan ajatella, että erilaiset selkärankaset, sienet ja mikrobit tavallaan kaikki rakentaa kotinsa sinne kullekin sopivalle tasolle.
kaikki kasvit vuorovaikuttaa tämän pieneliöstön kanssa juuriensa kautta. Nämä hienovaraiset vuorovaikutussuhteet kehittyy optimaalisesti, kun maan antaa olla rauhassa. Tällainen maan kääntämistä ja muokkaamista välttävä toimintatapa luottaa siihen, että maaperä kyllä osaa hoitaa itsensä, kunhan sitä ruokitaan päältä päin ja tosiaan annetaan sitten olla rauhassa. Mikroorganismit kuljettaa ravinteet maan päältä syvällekin ilman mitään muokkaamista. Jos maan syvemmät kerrokset paljastuu, pikkuolentojen kodit revitään rikki ja ne altistuu vääränlaisille olosuhteille. No till no dig -menetelmä vähentää eroosiota ja rikkarojen niitämistä. Se parantaa maan vedenpidätyskykyä, ravinteiden saatavuutta ja hiilensidontaa. Ja ennen kaikkea se parantaa sun puutarhakasvien kuntoa ja maan pieneliöstön monimuotoisuutta. Ja säästyyhän siinä tietysti paljon vaivaakin. Onko sulla muuten joku näistä jo käytössä tai haluaisitko, että kerro jostain vielä tarkemmin omalla videollansa? Kerro se kommenteissa. Älä muuten ole pettynyt, jos lähdet vaikka rakentaa lampea sun pihaan sudenkorentojen toivossa, mutta niitä ei sinne heti ilmestykään. Anna luonnolle aikaa. Voi olla, että sun lähistöllä nämä kyseiset lajit on ollut jo pidempään ahtaalla ja niiden asettuminen vaan vie vähän pidempään. Mutta jos sä luot oikeanlaiset olosuhteet, niin lopulta monimuotoisuus ottaa vallan. Muista, if you build it, they will come. Muista jakaa tämä video kaikille luonnosta kiinnostuneille ja nähdään taas pian.